No, terve taas porukalle ja nyt tämmönen, varmaan moni sen osaakin ja tietääkin, mutta nyt ajattelin näyttää, niin mun on tämmönen paksu palikka, tää on jotain 10-15 milliä paksua ja mä näytän, miten te saatte upotuksen tehtyä siihen. Jos teillä on tämmösiä kuusiokanta tai kuusiokoloruuveja tai ihan normi pultillekin saa sen upotuksen, niin tekee vaan sit vähän reilumman, niin tää on helppoa hommaa. Homma lähtee käyntiin tälleen, otetaan pora, tää on nyt niinku tuon 6 millinen. Porataan nyt se reikä, eikä mä en edes poraile alkureikiä tähän mitään. Et mä vedän tästä karkestaan semmoista pehmeät rautaa, niin tää menee aika kivasti läpitte tosta. Ja mä näytän tossa, kun mä saan ton reijan porattua. Noin, ja se on ihan tää normipora. Sitten ottakaa jyrsin tappi ja kolmileikkuinen. Se on ton näköinen. Niin lyökää se siihen samaan kohtaan, että ette se ole siirtänyt mitään. Niin jyrsin tappi siihen kiinni. Ja jyrsin tapilla, kun tää on kolmeleikkuinen, on siitä hyvä. Tää on poraava malli. Niin se hiljaa, kun menee sillä, että se ei pääse repimään. Niin sillä poraatte. Ja kun pistätte merkin siihen, että kuinka syvä tarvii olla, niin saatte, mä teen nyt ylisyvän tosta reijästä vähän. Niin näette sen. Sitten tulee tämän näköinen sisältä. Niin kuin näette, ei se nyt ole ihan jämpti. Se meni pikkusen toiseen laitaan, kun mä olin huolimaton. Mutta sitten kun perkeleeksi mä olin reikää porannut läpi. Pieni hetki. No ja sen verran nyt korjattiin. Oli itse huolimaton. Katsoin, että se meni läpitte, mutta ei se mennytkään. Ja nyt se pitäisi olla läpitte, tuo reikä. Joo, no nyt se on läpi. Niin sitten tulee ton näköinen. Ja sitten kun pistätte tämän pultin, niin tämä on nyt vähän liian tiukka tämä mun juttu. Niin niin kuin näette, mä vähän nyt joudun kolaamaan, kun mä vittin isompaa jyrsin tappia laittaa. Niin se on tämmönen, se uppoo se pultti sinne ja sillä saatte. Ja toikin, kun se oli pikkusen meni toislaitaiseksi, niin se reikä kanittaa, mutta toikin tämä kanta on joku 10 milliä, niin jollain 12 millisellä tehkää toi sama juttu. Niin kattokaa. Sitten tulee tommonen. Te saatte upotettua pultit rautoihin paksumpiin. Ja se ei ole vaikeeta, kun on vaan vehkeitä, millä tekee, että helpottaa. Mutta kolmileikkunen kumminkin jyrsin tappi. Ja mielellään pari milliä isompi kuin tämä kanta, mikä tässä pultissa on. Niin silloin saatte. Ja siinä. Ja onhan niitä poranteria on olemassa. Ja mullakin on niitä, mutta otas mä katon nopeasti, jos mä löydän tosta äkkiä jonkun. Pieni. Mä kaivan tossa semmosen. No niin. Niin ne poranterät on tän näköisiä, millä tehdään upotuksia. Et siinä on toi keskireikä, mikä on jämpti ja se porataan aika se reikä, sit aletaan upottaa sitä. Niin ne on tälleen ja tää on ite hiottuja teriä. Et niitä pystyy itekin hiomaan, mutta tänä päivänä en tiedä riittääkö aika noihin kaikilla porukalla tehdä niitä, niin niitä saa valmiina. Mutta toi on nopein konsti, toi jos on tuo jyrsin tappi kolmileikkuinen, sillä saa sen upotuksen ja niin kuin näette, ihan ok kamaa. Ja sitten näitä jyrsin tappejakin, niin ne kaksileikkuinen ei ole hyvä tuohon poraustarkoitukseen ja nelileikkuinen ei ole hyvä, koska siinä on se keskellä se osa, niin se on niin kuin enemmän jyrsintää, mutta tämä sama systeemillä pystyy sorvissakin tekemään, kun sä poraat reijän ja sitten jyrsin tapilla sama listukalla, niin teet sen upotukseen siihen, jos haluat niin kuin akselin päähän vaikka rasvanipalle upotuksen. Siinä kaikille, silleen pystyy niitä tekemään, ja se on, jos joku saa siitä taas jonkun hyvän idean, niin se on hyvä. Mutta se on kaikille taas moikka.